adesso. Kamalan ihmeempiä. Mitään ei tapahdu. Okei. Okay. Tee oli kummasta. You are charmed by the flavor of human flesh. Niin, morjesta, morjesta. Tällä kertaa pitäisi taas Elonossa vähän säädellä kaikenlaista. Eli viimeksi me tehtiin vähän kaikenlaista. Mä en muista mitä, mutta jotain. Joten tällä kertaa, jos me jotain ennen tehtäviä tehtäis, niin se voisi olla aika hyvä. Elikäs, pitäis mennä tuolle koiraluolaan ja sitten sieltä napata se koira meille mukaan viimeinkin. Sitä on jo pitänyt tehdä vähän pidemmän aikaa, mutta elämä on vähän semmoista välillä. Joten jos se nyt tällä kertaa saisi tosta tehtyä. Katsotaas mitä täällä luolastosta löytyy. Täällä on taas randomia kilpiä. Sitten täällä on tosia kommentolippuja. Hei, mulla ei tainnut tuosta ollakaan tässä mukaan. Sitten mä näen tämmöstä jännää puutseja. Randomia litkuja. Sitten vähän taas kanaa. Pitäisikö siitä vähän kokkailla meille jotain syömistä. Katsotaas miltä se maistuu. Skewered grilled chicken. No, olisin mieluummin syönyt ihmislihaa, mutta maistuu se ihmislihakin ihan kanana varmaan. Melkein kaikki maistuu kanalla. Mutta napataan kaikki kirjat tuolta mukaan. Niitä voi sitten lueskella, kun ei ole muutakaan tekemistä ole sillä. Vaikka silloin, kun joku myrsky tulee, niin lukee semmosia läpi tuossa noin. Täällä kyllä ihmeesti löytyy kaikenlaista kivaa kamaa. Saadaan aika helposti tulla hengiltäkin. Ja katsotaan, mikä tossa on. Satunnaisia putitin sydämiä. Hamaa sieltä, ei toi on meidän koira joo. Ei sitä haluta. Villilammas. Syödä semmonenkin. Annetaan se nyt vaikka tälle meille meidän seurueelle naposteltavaksi. Mihinkäs mä nyt sen laitoin? Tuossa. Bon appétit. Että saanut mitään vaikutuksia siitä. Se on sitten vähän saanut tommoista jotain. Sanoisin. No. Tommonen vesi hommeli. Reader's Guide. Jaa, en mä semmoista. Otetaan manit. Manit mukaan. Taltas toi teleportti. Oi, en mä kyllä tota olla kanta. Painaa vähän liian paljon. Tätä heitetään meneen se tosta. Jos mä nyt sen löydän tosta jostain. Tossa joo, 300 kiveä. En mä sitä ehkä. Nyt ihan heti rupee kantaa. Ehkä sitten kun on vähän enemmän voimia tollain, niin vois vähän koittaa kannella, mutta en mä nyt tehdä itsemurhaa semmosella nytten. Ja tonne katana. No, mä luulin, että mä olisin nähnyt jotain, että you see something shine, mutta elikkä mä en mikä toi oli? Mikä? Sykloppi. Sykloppi tuli meidät lähtää. Eipä ollutkaan tommosta aikaisemmin tullut vastaan. Mutta ei me tähän luovuteta. Eikö me tällä kertaa päästä siitä kyllä läpi? Ei oo varmasti.
Joten mennään uudestaan tonne. No niin, sattu. Tulee tuommoiset sateet juuri vastaan, joten eiköhän mennä tonne shelteriin. Olisikohan täällä mitään jännää kirjaa nyt tarjolla? Art of Disarm Trap. Sitä me ehkä pystytään. Ei me pystytäkään lukea, joo. No, me mennään treenaan sitten tonne kuntolaitteelle. Kun mä sen nyt löydän tosta. Tossa. Noin. Ehtäisikö vielä toisen kerran? No. Ei nyt tullu oikein minkäänlaisia voimapisteitä tosta, tai sitten ehkä attribuuttipisteitä. Tässä saatu lisää voimaa semmoisesta. No ei nyt kiinnosta, kyllä me teijät hakataan. Tuskin tänne niin kovia ootte. Ehkä sä voit. Joo, no. Passelisti nää menee kyllä. Hitto, eikä mulla ampumaansa tollankaan. Tää on aika huono. No menkää tenyssä. Oh shit. Tää ei kauhean hyvä. Tää ei kauhean hyvä juttu. Otan nyt tosta. Pystyskö? Ping! Joo, tää alkoi niin tosi mainiosti kyllä, että kuolemia tulee ylhäältä ja alhaalta ja vasemmalta ja sivusta ja kaikkialta. Joo, meillä on vähän kamaakin mukana tässä, jota vois kyllä vähän tiputella. Joo. Noi oli karkoja, niitä ei viittinyt. Tiputan noitosta. Tässä museo pistää pystyyn, niin saisimme tiputettua sinne. Sitten meillä on ihan emmetisti näitä kaikkia bladeja ja muuta. Tuommoista roskaa tossa. Mutta mä haluaisin kyllä suorittaa sen tehtävän ihan nyt. Ei kiinnostas niin paljon kuolla jatkuvasti. Onks muuhinkin tekemistä? Joo. Taas mitä tosta tulee. Mennään nukkuun tässä. Ehkä me ei saada kiroista yllämme. Kyllä jätettäis. Me ollaan hukattu rahaakin aika lailla näköjään. Lähtikö tossa nyt kolme? Joku nyt meillä on 3,5 tonnia. Muistaakseni meillä oli vähän enemmän kuin sen verran. Mutta katsotaan nyt. Katsotaan nyt. Mitä tulee? Tämä on täällä Tagstock. Se on joku hommeli. Meillä on ikkuna tossa. Kyllä nyt yksi ikkuna tulee mukaan näin. Sitten on naisia ikkunoita. He on jo näitä. Patteri. Rabbit's Tail. Joo. Ja niistä sai hyvin onnea aina mukaan. Semmosen syy. Sitten on hyvä mennä tuonne pelikoneelle vähän säätelee. Tää tulla aika hyvä. Voi nyt sitten mukaan. No, avautus noin. Kansa. Puretaan kansa noin. Otetaan noin saakeli keitetyt hommelit tosta. Hittoo vaikka. Ne katoo saman tien kun tiputetaan ne. Missäs ne oli? Täällä on mätää tavaraa vähän kaikki on. Noin. Katsotaan ne koboldikin tossa. Pois. Tulee aika nälkä tässä. Mitä tapahtuisi, jos laitan se Hunger Demoni tarjoilisi jollekin? En mä sitä itse kehtaa. Ovimaistaa saa syödä se. Joo, jotain väärin sen vattassa. Joo, mutta
mutta maistetaan koiralla vaan nämä kaikki. Ei oo mitään väärää semmoisessa. Ei todellakaan. Suoraan alakertaan vaan. Missä se oli seuraava portaat, mistä voitais mennä? Kukki. Tammakaan. Ropois. Haudata. Noin. Mitä sä otit? Karmat mukaan. Mukiteetä. Mukiteetä. Maistetaan. No ei se on sitten päälles pitänyt tiuttaa, mutta ihan miten vaan. As, me saadaan meidän lempiruokaa, gangsterin lihaa. Popsitaan, popsitaan. Nami, nami. Hyvin, hyvin herkullista. No. Sitten, mitäs täällä on? Herpertta ja tästä tuolla on tämmönen kurrekin. Se meni lihaks. Näin. Mä kyllä tota ihme breastplatea tosta painaa ihan liian paljon. Pieni pallo. Otetaan kaikki mukaan mitä pystyy kantaa. Niin joo. Ja mun pitäis taas joku ampumaan se hommata tosta. Messä nallinnys siitä. Mulla on ollut. Onko meillä ensin niinku minkäänlaista asetta mukana? Mulla ei tullut keihäs kyllä. Se on hyvä. Ai kun on, on meillä tässä. Otan tästä Diabolic Madness. Kuulostaa aika hemmetin jännältä. No, mitäs tuolla? Arrow. Mä semmoista. Crossfire. Mulla on liinoilla meidän kavereilla varmaan vähän parempikin juttuja mukana. Mutta tommosia satunnaisia pikkutytteitä luolastossa. Toinenkin vielä. Mitä te täällä oikein teette? Kaikki painaa johonkin luolaa. Ootteko tekin etsimässä sitä koiraa vai? No sitä on vähän kylmempi juosta. Oi, mitäs tää? Kauhean räiskintäkään. Mä en vaan näe mitään. Nyt on siellä haamuja. Päästetään pois hengiltä. Jos nyt ennen hengiltä sä voit saada. Ilmeisesti me ollaan jonkinlaisia Ghostbustersia. Mikäs siinä? Lopetas myös se ampuminen siellä. No. Täältä kyllä löytyy kyllä Ancient Book aika hyvin. Mitäs nää tonne lumiestiin? Joo. Ja tais olla se paikka, mikä piti nää dekoodatut nää kirjat niinku viedä. Kun ne on saatu dekoodattu. Järkän lause. Joo, myös gangsteri vielä. Mä en tiedä. Joo, se on Mandrake. Mikään kaikki vaan hemmettiin sitä kiinnosta. Mitä sä nyt syöt sinne? Corpse of Ghost. Mitä mä haluaisin maistaa kyllä? Haamun ruumista. Kuulostaa lähemmin loogiselta, mutta... tää ruoka on hyvää sun tahdon voimallis. Okei. Okay. Miksipä ei? Miksipä ei? Haluttiin ansaa. Lennettiin toisella puolella tätä nykyistä karttaa. Taas. Korttipeli. Ohjattikirja. Hei! Nyt loppu se ampuminen. No, etsitään nyt tossa varmaan. Paikkakin. Aha! Nyt sä et pääse yhtään mihkään. Nyt valttikortit on mulla. Naps. Siinä kerrasta noin. Ota nyt kaikki vaan tosta mukaan. Koska miksei. Pistää vähän ruokaa tosta. Salaatti vastaan. Nää. Jatka vaan syömistä. Lahdetaan sit tossa. Noin.
siili. Tuommoinen joku. Pikkuhuutta. Toi on meidän koira. No, päästä hengiltä. Sitten tuonne kollia tuli meitä vastaan. Päästä sekin. Ui, mikä tuolla oli? Wizard of Elia. Nyt mä tykkäisin tehdä semmosen, että... Rod of Teleportation. Ding! Haha! Ette saanut mua hengiltä. Tämmönen hätävara on aina mukana. Hyvä olla mukana silleen. Oi jumalauti, se seuraa. Oho. Kova tilanne. Joten. Goodbye. Moi perään. Mulla on ihan sen vieressä vieläkin. Olisiko meillä nyt jotain, mitä me voitais ottaa tosta? Mikä meitä auttaisi tässä tilanteessa? Potion of Defender. Saattais kyllä toimia. Tää on semmonen. You begin to shine. Sitten laitetaan vielä Cure Minor Wound. You can't drink anymore. Tää ei oo hyvä. Tää ei oo hyvä. Mene sä nyt siitä vaikka. Kiinnosta. Otin sen hengiltä. Voi tossa jotain. Tossa on tämmönen spider. Sitä on se. Nyt on jännä. Nyt on jännä. Kumpi kuolee, mä vai se wizardi? Todennäköisesti minä. Mutta mulla on jotain jännää. Ehkä paralyysis saattaisi toimia. Sitä vastaan, jos me heitetään tommonen sinne. Tai mahdollisesti slow. Meillä on tätä kamaa vähän löytynyt. Ei me ehkä tota heitä tästä kohta, mutta saan nähdä. Oi, se on siinä! Mä lautin. Ehkä jos mä lähestyisin sitä. Moi. Terve. Ha. Sain sen lähitappelussa hengiltä. Meidän toi... Pidemmän matkan ampuminen ei oo ihan niin kätevää. Kun napatan nenku tosta lähitäisyyttä pois hengiltä. No minkäs? Mene nyt oikeesti. Ei saakeli noin voimakkain. Toi mua ilmeisesti ampu viimekskin. Toivottavasti meillä on vielä pateja tässä. Mikään me nyt päästiin tuonne jo. Oi saakeli. Pisti meillä aika pahan myrkytyksen. Pitäis jotain keksiä. Oi hitto. Hittolainen. Mikä meitä auttaisi tässä tilanteessa? Mä en oikein näe mitään. No. No, tossa oli tommonen, niin... Voitettaisko me toi? Meillä on jonkinlainen myrkytys tulla jo. Kuollaan jo luultavasti nyt. Yksi hipa jäljellä. Pitäis jotain tehdä. Minkälaista parannushommaa? Ei. Mä en halua kuolla tänne nyt. Ei oikein innostas. No. Kokeillaan. Mitä tulisi se? Tällainen sininen tunnistamaton litkun pistettäs naama. Pling! Joo, se jotain paransi, mutta ei meidän... Terveyttä. Joo, tää on nyt mennä oikein putkeen taas jälleen kerran. Me ollaan entistä köyhempiä. Joo. Eli... Mä olisin halunnut tunnistaa vähän näitä mukamoja. Kai me sitten myydään vähän. Kaikenlaista roskaa vaikka tosta. Heti kun me ollaan nukuttu.
haluaisin vähän niin kattoa, menisikö noita tehtäviin näitä erilaisia rojuja. Nokosille. Mikä saisi unia nähdään? Ja saatiin aarrekarttakin. Nice. Sitten katsotaan tehtävä. Spellbook weakness. Ei meillä sitten tätä Sun Crystal. Meillä saattoi se ehkä olla. Olisiko meillä? Sun Crystal. Ei oo kyllä. Varmaan. Joo. Myydään nää. Turhat rojut ainakin tosta varastosta hemmettiä. Ei me noilla nyt tehdä mitään. Four piece pois. Tarvitaan olla mahdollisimman kevyitä tässä. Sitten jos me löydettäis jotain myrkkyä vastaan. Tuosta on aika hyvä. No. Dark Fragments. Sitten tarvitaan jo johonkin. Mä en tiedä yhtään. Mihin me sitten tarvittaisiin. Joo, meillä on näitä kirjojakin. Niin saamarista. Joo, tästä nyt ei oikein tällä kertaa tullut oikein yhtään mitään. Että katsotaan nyt seuraavalla kerralla sitten, mitä tulisiko tästä vähän paremmin. Mutta se morjes. Hei hei.